vähän kiva niin kuin olla kahdestaan mökillä talvella vai mitä, sisko? Joo, todellakin on kivaa. Esim. Täällä meidän mökillä on tosi kaunista niin kuin luontoa ja tuolla on se yksi joku ihmeen lampihommeli, joka on kyllä aika lumessa, mutta mennäänkö sinne? Koska tuolla sisällä on vähän tylsää, paitsi että ollaan me nytkin ulkona, mutta tuolla sisällä on vähän tylsää vai mitä? Joo, mennään vaan sinne. Tuu. Joo, mennään, oota. No niin, täällä ollaan. Ihan kiva toi joki ja tää lampikin tässä. Joo. Hei, nyt mä keksin. No, mennäänkö uimaan? Joo, hyvä idis. Paitsi toi on kyllä tosi kylmää. No, mä menen sit edeltä, koska mulla on vähän paksumpi tulkki kuin sulle. Joo, mene vaan edeltä, niin kuin muka uskallat. No kyllä uskallan. Kato nyt vaikka. Mut varaudu sitten, että se vesi on ihan sairaan kylmää. Tuutko ite? No kyllä tuun, mut mene sä ensin. Okei. Kyllä mä uskallan, tää on ihan nynny. No onko lämmintä? Okei, sä olit oikeassa, tää on ihan sairaan kylmää. Tuu säkin tänne, tai muuten mä tuun täältä pois. Okei, mä tuun, älä jagee. Apua, tää on ihan sairaan kylmää. Eiku hetkinen, ei tää olekaan niin kylmää kuin tähän tottuu. Mä totuin jo tähän, tää on ihan kivaa. No niin. Mennäänkö vaan tänne vähän kauemmas? Joo, mennään. Oot sä hyvä uimaan? No, en kauhean hyvä. En mäkään, mut silti osaan mä uida. Mennään. Joo, oota mua. Tässä on vähän syvempääkin. Mulla ei yltä todellakaan jalat pohjaa. Ei mullakaan. Mulla on ihan kauhean kylmä silti, vaikka tässä onkin vähän lämminpämpää. Sukelletaanko? En mä varma. No mä ainakin sukellan. Mä lasken kuinka monta sekuntia se pystyt olemaan. Ok. Okei, yhteen. Nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En mä pysty kauan polttamaan, se on ihan kylmää ja muutenkin ei henkeä voi pidättää ikuisuuksia. No, niin, 10 sekuntia, ihan okei. Niin paljon, joo, kiva. Uidaan tonne noin. Mä tuun ainakin pois jotain vedestä, mä menen antaa, mä en kestä enää. Okei, en mäkään, mennään vielä antaa hyi, mulla on ihan kauhean kylmä. Kävelläänkö vähän tonne päin? Joo, kävellään, mennään. Oi, kato miten ihanasti toi joki tossa virtaa. Niin. Oi, kato se jatkuu tonne, mennään. Oota. Miten syvää tässä? Älä. Mulla on ihan sairaan kylmä. Palataanko se mökille? Joo, palataan vaan. Mulla on ihan kauhean kylmä. Mennään juomaan kuumaa kakaota ja kattoo sitä. Hei, se LPS, se mun lempisarjan viimeinen jakso alkaa ja juodaanko sen kanssa joku kuumaa kaakota? Joo, hyvä idea. Palataan mökille. Mennään. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti piditte.